vielä Trimplestä vähän videoa, niin tää on Trimplen TMX 2050 malli. Ja niin vähän näytän mitä tässä nyt on oppinut käyttää ja niin. Eli tästä pystyy zoomata saa lähemmäs kahdella sormella näin ja sitten kauemmas. Niin kauemmas sen kuvan. Sitten pystyy valita seuraava. Se lähtee seuraamaan traktoria. Tommonen näkymä. Sitten tästä saa kallistusta, jos haluaa. Se menee noin päin. Tästä se keskittää alkuperäisasetuksiin. Tuolla ylhäällä näkyy, paljonko se poikkeaa siitä tavoitellusta metreinä. Muutama sentin heittää suuntaansa. Siinä on kylvetyt hehtaarit tällä pellolla, ja jossa on ajonopeus ja sitten näkyy kuinka monessa raita on menossa. Tuosta näkyy pellon tiedot. Vähän kuvaa siitä. Tuosta saa sen. Tuosta napista tämän terminaalinäytön. Saa sen koko näytöksi sitten. Saa vähän isommaksi. Mutta ajatellut pitää sen tuossa ja sitten kun tarvii, niin klikkaa tosta sen suureksi ja jos tarvitsee jotain säätöä tehdä ja sitten taas pieneksi. Tuolla lattialla on sitten se kallistuksen kompensaattori tai mikä se nyt on, että jos traktori heiluu, niin se aistii ne ja sitten korjaa sitä ajolinjaa sen mukaan. Tai jos traktori kallistelee, niin pysyy sitten paremmin ajolinjalla. Tässä rattirengissä tai ratin pyörittäessä, niin sen saa tuolta ratin kuvakkeesta pois päältä ja sitten rattia heilauttamalla, niin se huomaa kans sitten, että on tartuttu rattiin ja lopettaa sitten sen ohjaamisen. No se aika suoraa linjaa on tehnyt ja hyvin pysynyt siinä. Että kyllä tällä rangepoitin tarkkuudellakin tämä kylvä onnistuu. Se on tämän laitteen mukana tuli ilmainen vuosilisenssi ja se pitää joka vuosi uusia. En hintaa muista, olisiko se ollut 300 € paikkeilla tai jotain, mutta ehkä se kannattaa kyllä tämä vähän helpottaa tässä pitkillä pelloilla ainakin, niin ei tarvitse koko ajan keskittyä tuon ohjaamiseen. Semmosta.